Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä lähdemme nyt Epelän kahviolta APC Nokian kulmaan, eli tästä tämmönen sateinen ajeluvideo. Eli tässä nyt mennään vähän eri suuntaan, mitä normaalisti on näitä reittejä ajeltu, niin vaihtelu virkistää tietysti tässä kohti. Jätetään vähän kuorma-autoa varaa, kun tietysti löytyy tähän ajelun eteen. No, siinä on oikealla patarouva. Vasemmalla on lähiterveys. Siinä oli ennen R-kioski. Ja sieltä 8A tulee Tesoman suunnasta. Ja mehän menemme nyt muuten sitten tästä Tesomalle. Joo, mennään Tesoman kautta. Suorempaakin tuossa tietysti pääsis, mutta sehän nyt ei ole näissä videoissa se ykkösjuttu, se nopein reitti. Eli menemme tästä Mediapoliksen kautta Tesomalle ja tässä on tämä uusi Tohlopin ranta rakennusalue ja siellä on Tampereen lihajaloste, näkyy makkaraa tekevän. Todennäköisesti joo. Ja tässä on tämä Jussin ja Hannan leipä. Eli siinä on jossain kohti käyty pullakin hakemassa. Tosta meni suoraan toi vanha tie Tohlopijärven rantaan, mutta tästä on tehty tämmönen pieni mutka tänne, niin saadaan arvokkaita asuntoja rakennettua. Ja täältä me menemme nyt sitten. Pysäköinti olisi 4 tuntia. Ei siinä varmaan asukaspysäkki ole tarkoitus ollakaan, mutta en tiedä sitten, onko toi hyvä vai huono toi 4 tuntia. Tässä kohti voisi olla pitempi aika, eihän tässä ole talojakaan. Toki siellä varmaan tulee niitä, mutta tällä hetkellä. No, nämä on näitä minun mietteitä, ei niillä mitään merkitystä oikein sen suurempaa tarkoitustakaan. Eli tuolla oikealla on tuo Mediapolis, tämä Yleisradio Tampereen bunkkeri on siellä ja vasemmalle tulee uutta taloa ja lämpökeskus on siellä ja tästä jos mentäis nyt vasemmalle ton radan yli, niin siellä on tämä Tesoma Rahola Lidl. Se tuli tuonne. Toista tietä toki sinne kuuluu mennä eikä täältä, mutta mä nyt kerron tässä kun ajelen. Siellä olisi skuutti näköjään mennyt vähän ojan puolelle. Onkohan virta loppunut vai mielenkiinto? No, vaikea sanoa, mikä on arvoisan katsojan arvaus. Toinen skuutti tuolla pöheikössä. Kohman katu on siinä ja seuraavana on Kohman kaari. Tästä suoraan jos katsoo vasemmalle, niin sieltä voi havaita Lidl-kaupan. Ja nyt me tullaan täältä suunnasta, missä on toi P. Virtasen kuvat maalattunut tuonne talon seinään. Hauska juttuhan tuokin tietysti on. Ja siinä on sitten, tuossa oli kirpputori jossain vaiheessa. Tuossa on toi urheilutesemo pyörähuolto sekä kuntokauppa, eli sähköpyörän myyntipaikka on siinä. Ja tästä me saavumme uudistettuun Tesoman keskustaan. Ja siellä on jo remonttia tehty valmistumisen jälkeen. Vai onko se niin, ettei tossa vielä asukkaita ole? En kyllä suoraan sanoen tiedä. Enkä tiedä tarviiko minusta tietääkään, kunhan tässä höpöttelee. Ja tästä mennään sitten. Vesteri on tuolla suoraan oikealla ja vasemmalla on S-Market. Ja tästä menemme kohti Kalkku kautta Myllypuroa. Vesteri tuolla oikealla ja kirjasto, apteekit on tossa tietysti. Ja instrumentara sekä Alko on tuolla oikealla, jotain varmaan kiinnostaa sekin tieto. Itsehän en siinä mitään tee, kun en käytä alkoholia, mutta Tokmanni on muuten tossa ja K-Marketin kyljessä. Joo, tämmöstä
Vedetään muuten tästä nyt lenkki tämän Tesoman grillin kautta tuonne oikealle. Mä en oo sitä teille vielä kuvannut millään videolla, niin sekin aikaan nyt sitten. Eli tästä mennään oikealle ja bensan hinta on tänään tuossa Neste Expressillä 2176, 2 euroa 17 senttiä kai suomen kielellä. Tesoma grilli 14. Tässä on K-marketti ja sitten tässä oli se ravintola, nyt se on Jemma 55 Pub. Se on kyllä vaihtanut mun mielestä nimeä. Ja tässähän me ollaan sitten tän Neste Expressin pihalla. Tosta jos jatkaisi tuota tietä, niin se menisi sinne Westerin siihen missä oli NR-kioski, niin se puoli. Mutta eipä siellä nyt paljon ole kattomista. Eli se on Tesomajärven katu 8. Tämä talo tässä. Joo, eli tässä on tämä puoli, missä on tää ravintola. Sillähän on tietyllä tavalla synkkä historia sillä entisen nimellä, mutta ei siitä sen enempää. Tää on ilmeisesti Tesomajärveen kuitenkin sitten jo. Mä en oikein tiedä miten nämä menee nämä. Nämähän ei ole kaupungin osia. Tesomajärvi on tää kaupungin osa ja se kattaa nämä kaikki, mutta en tiedä sen tarkemmin näitä. Siinä oli tarjous lounas 12 euroa, olikohan se toi. Ja siinä on monipuolinen lounas Ståhlberg 1,5 kilometriä. Joo. Tulee aina pongailtua näitä lounaspaikkoja tässä ajaessa. Mut mukavan sateinen kelihän tämä on, ei siinä mitään. Nautimme yhdessä suunnattomasti. Tässä on nyt kyllä vettä tullut viikon ajan aika hyvin, että tullut enemmän ja vähemmän kyllä, joo. Mutta en tiedä, onko se kuuluu kai kesään. Tai kuuluuhan se. Tällä hetkellä lämpötila on 12 astetta. Ja olemme keskipäivässä melkein, että on kyllä aikamoinen sää nyt. 12 astetta. Siellä on Viron törmä tuolla oikealla. Oli oikein Viron törmän koto. Ja Nokialta tulee bussi 71 Kalkun ja Tesomalle. Kalkun kautta Tesomalle, joo. Tuo 71 taisi mennä tuonne Nokian asemalle, olisiko ollut näin. Lähteekö tää bussi? No, mä kerkeen siitä mennä. Mä varauduin siihen, että se lähtee, mutta sitten kun se ei heti lähtenytkään, niin vähän kaasutin. Mutta kyllä mä nopeusrajoitus sen mukaan. Mä ajan ehkä vähän liian hiljaa jopa. Siellä on Ikurin liikuntahalli vasemmalla. Ja Vesimyllyn katu, kun toi nyt on. Ja oikealle menee Ikuri. Joo, Ikuri on oikealla. Eihän siellä oikeastaan urheilukenttä siellä on ja sitten siellä on näitä omakotitaloja, mutta eipä siellä nyt oikein mitään. Joku Puusepan verstas taisi muuten olla. Eli näin olemme nyt Myllypuroon pääsis tuosta oikealle. Ja täältä menisi Helsinkiin. Mutta ei ole Helsingin Myllypuro kuitenkaan täällä. Eli olisiko siellä mylly ollut joskus tuossa puron varressa. Kyllä tässä se puro menee, mutta en tiedä minkä tehoinen se on sitten myllyä pyöritellä. Siellä on muuten Ståhlbergin ruokapaikka tullut tonne uutuuteen. Näinpä oot ennen pongannut. Kaapeliravintola on tuossa vasemmalla, siellä mä oon käynyt lounaan syömässä. Mutta tuo Ståhlberg on nyt jäänyt kyllä täysin unholaan. Sen takia mä hieman ihmettelin 1,5 kilometriä Ståhlbergille, mutta tossa se kyllä se siellä on. Ja tässä ST1 bensahinta 2 euroa 13 senttiä. Ja tonne on tullut Nokian puolelle aika monen pytinki, vai onkohan se vielä Tampereen? Eikö toi taitaa olla Nokian puolta? Koska olemme 3 kulmassa, eli tässä on 3 kunnan raja. Tampere, Nokia ja Ylöjärvi. 3 kulma. Aikamoinen pytinki tonne tulee. Mä en tiedä näkyykö se kameralle, mutta ehkä se tästä näkyy. Niin. Tuolla suoraan tuolla APC takana. Noin.
APC on laittanut hinnat vähän eri tavalla kuin ennen, mutta ei ole laskenut. 2,17 €. Ei nyt mahdottoman paljon, mutta ei mahdottoman vähänkään, että nää on näin. Joo, eli tästä menemme ABClle. Mennään vielä yksi pykälä oikein tästä. Täällä on varikset kokousta pitämästä. Ei viitti ajaa huvikseen ylikään, eikä mä tiedä, onko se mitään huviakaan edes. Mutta ei nyt viitti ajaa yli niin painetaan rääkkää. Ai tästä takakautta, siinä on APC 3 kulma. Tässäkin jonkun kerran lounas on syöty ja AP liuos. Täällä on muuten autopesu, tässä en ole koskaan käynyt. Huoltotyö, no niin. Sehän sopii hyvin tämmöiselle vesisateelle, tämmönen pieni huoltotyö. Ei luulisi hirveettä hinkua olla nyt pestä autoa. Tässä on rekkaparkki. Ja tästä pääsee 3 kuvan, tässä päässä on vessat kivasti tyrkyllä ja Ajanpa tuohon nyt parkkiin. Katsotaan mihin seuraava video meidät vie. Kiitos kun vaivaudut katsomaan.